Tervetuloa taas meidän tuktukin kyytiin ja katsotaan vähän mitä Helsingistä löytyy tällä kertaa. Me ollaan täällä kauniilla alueella Etelä-Helsingissä ja tuossa mun takana aukeaa Itämeri ja Itämerestä puhutaan myös tällä pienellä ajelulla. Tälläkin kertaa saadaan vieras kyytiin, mutta sitä ennen muutama fakta. Helsinki tosiaan sijaitsee tässä Itämeren rannalla ja meillä on melkein 150 kilometriä rantaviivaa tämän kauniin meren kanssa ja noin 300 saarta, eli ollaan Itämeren rantakaupunki ja Itämeren tyttäreksikin kutsuttu. Helsingin ja Itämeren historiahan on pitkälti yhdessä, eli kaupunki perustettiin tänne Itämeren itäiseen osaan alun perin 1550 sen takia, että tänne haluttiin Ruotsin valtakunnalle yksi kauppasatama. Ja totta kai silloin tämä Itämeri oli tärkeä merireitti, niin kuin se on yhä vieläkin. Helsingin satama on vielä tänäkin päivänä, tai ainakin ennen koronaa ollut yksi Euroopan vilkkaimmista, ellei vilkkain matkustajasatama. Helsingin kehitys oikeastaan tämmöiseksi isoksi ja nykyaikaiseksi kaupungiksi alkoi 1700-luvun puolivälissä, kun tuo meidän takana oleva Suomenlinnan merilinnoitus ja sen rakennustyöt aloitettiin. Sekin oli vielä Ruotsin valtakunnan aikaa. Kun linnoitusta alettiin rakentaa, Helsingissä asui noin 2000 ihmistä ja linnoituksella parhaimmillaan oli töissä 6-7 tuhatta ihmistä, joten on luonnollista, että sitä kautta kaupungin kasvu alkoi ja kaupunki kehittyi sitten nopeasti tämmöiseksi nykyaikaiseksi, no ei nyt tällaiseksi nykyaikaiseksi, mutta kuitenkin nykyaikaisemmaksi ja isommaksi ja tärkeämmäksi kaupungiksi ja Suomenlinnan ja Itämeren takia ehkä ollaankin sellainen kaupunki, mikä nykypäivänä ollaan. Tänään saadaankin kyytiin ihminen, joka tuntee Itämerta varmasti aika hyvin, nimittäin John Nurmisen säätiöltä meille tulee Erkki Salo oikein. Paljon tervetuloa. Lämpimästi kiitoksia. Ilo olla mukana. Kiitos Juho. Kiitos, niin me tässä jutustellaan matkan varrella vähän tuosta Itämerestä ja sen tilanteesta ja mitä kaikkia sen hyväksi meistä ehkä jokainenkin voisi tehdä, että saadaan Itämeri pidettyä täällä myös kaikille meille helsinkiläisille tulevaisuudessakin. Tässä sitä mennään tuktukilla Helsingin etelärantoa. Miltäs tuntuu? Aivan huikeeta, tosi ilmavaa ja tästä tulee kesä, jos missään se fiilis tarttuu. Täällä on upeeta. Täällä on kerta kaikkiaan tää on ihan kuin moottoripyörän kyydissä tai fillarikyydissä, mutta tasasta ja vauhdikasta menoa. Kiitos. Siihen me pyritään, että tää olisi oikein mukavaa. Mutta hei, sä oot tosiaan John Nurmisen säätiöllä töissä ja siellä teet varainhankinnalla liittyviä hommia. Mutta John Nurmisen säätiö isommin hoitaa Itämeren asioita ja Itämeren suojelutyötä ja siihen liittyviä hommia, niin sä voit ehkä vähän kertoa siitä, mitä te siellä teette. Kiitos Juho. Joo, me John Nurmisen säätiössä meidän missiona on pelastaa Itämeri ja sen perintö tuleville sukupolville. Ja mitä se tarkoittaa on, että me tehdään päivittäin töitä tuossa oikean näkyvän Itämeren puolesta ja hyväksi. Ja meillä on oikeastaan 2 osa-aluetta tai 2 asiaa, minkä kanssa me päivittäin tehdään töitä. Yksi on se, että Itämeri, se on rehevöitynyt, se tarvitsee meidän apua. Me tehdään konkreettisia Puhdas Itämeri-hankkeita, jolla me vähennetään ravinteita ja muita haitallisia aineita Itämerestä. Ja toinen, mitä me tehdään, on, me halutaan vahvistaa ihmisen suhdetta mereen. Eli me tuotetaan tarinoita erilaista merellistä pääomaa, joka on meille kaikille yhteinen ja meidän yhteinen rikkaus. Se on tärkeää työtä. Itämerihan on meille helsinkiläisille todella tärkeä, jos miettii, että se on tuossa meidän ympärillä joka puolella. Ja sanotaan, että varsinkin Helsingissä niin jokainen helsinkiläinen asuu alle 10 kilometrin päässä Itämeren rannasta, niin se on aika makea juttu. Helsinki Tuktorsilla myös ollaan mukana John Nurmisen säätiön kanssa pelastamassa Itämerta ja lahjoitetaan näistä kierroksista, niin iloisina tehdään teidän kanssa yhteistyötä. Itämerihan on aika mielenkiintoinen ekosysteemi, eli jääkausien jälkeen muodostunut tommoseksi sisämereksi, niin onko sulla siitä enempää vähän kertoa esimerkkejä, mitä se tarkoittaa käytännössä Itämerellä? Joo, meillä on kyseessä ainutlaatuinen meri, tosi nuori meri, murtovesiallas ja monella tapaa poikkeava merialue. Mutta samaan aikaan siinä on paljon asioita, mitä me voidaan oppia Itämerestä muille maailman merialueille, joka liittyy lähinnä ilmastonmuutokseen. Mutta lyhyesti tästä meidän Itämerestä, niin se on älyttömän matala.
se on 54 metriä keskisyvyydeltä, joka on, jos ajattelee Välimereä, joka on 1,5 kilometriä, niin kyseessä on todella matala alue. Ja sitten toinen erikoisuus on suolaisuus. Eli tämä on murtovesiallas, jossa vesi vaihtuu noin 30 vuoden aikajaksolla. Ja oikeastaan se, mitä me ihmiset tuonne vesistöön ympärillä asuvina ihmisinä, 90 miljoonaa ihmistä ympäri Itämerta aiheutetaan, niin siinä kestää aika kauan, että se lähtee pois siitä aika matalasta lammikosta. Ja siellä on ainutlaatuinen ekosysteemi ja lajisto. Ja tietynlainen merenalainen sademetsäalue ja vyöhykkeet, jotka on äärettömän isossa vaarassa rehevöitymisen ja oikeastaan tämän vähän veden vaihtuvuuden vuoksi. Ja mainitsin tuossa ilmastonmuutoksen, niin Itämeri on alue, joka lämpenee maailman meristä, lienee yksi nopeimpia alueita lämpenemään, koska se on niin matala. Ja se aiheuttaa sen, että esimerkiksi rehevöityminen kiihtyy lämmön vuoksi niin kuin nopeammaksi kuin se normaalisti olisi. Ja se, mitä me nähdään Itämeren alueella, on mahdollisesti niitä muutoksia, mitä me voidaan nähdä ilmastonmuutoksen myötä tulevina vuosina myös muilla merialueilla. Ja samaan aikaan se, mitä me opitaan ja voitetaan Itämeren hyväksi täällä, niin on mahdollisesti niitä ratkaisuja, joilla me voidaan pelastaa isossa kuvassa maailmassa muitakin merialueita. Mä tosiaan koulusta muistan niin kuin varmaan kaikki sen murtovesialueen, ja sä sanoitkin tuossa jo suolaisuudesta, niin miten se suolaisuus siis käytännössä, niin jos vertaa valtameriin, niin kuinka suolasta toi vesi on? Voiko sitä verrata niin kuin millään tavalla, minkä ihmiset helposti ymmärtäisi? Joo. Tämmöinen keskimääräinen, jos vertaa valtamerien suolaisuuteen, niin se on vain 1/5 on tämä suolaisuus keskimäärin. Mutta siinä on hirveästi alueellista eroa. Eli just Tanskansalmen siellä lähellä, niin me puhutaan jo, niin kuin, että ollaan aika lähellä sitä Atlantinkin suolaisuutta. Mutta sitten jos mennään sinne Suomenlahden perukoille tai Perämerelle, niin se on jo hyvin lähellä makeata vettä. Ja se onkin, se itse asiassa maistaa ihan uidessa suussa sen niin kuin eron, miten suolasta se on ja miten se muuttuu. Joo, eli kaikki suolainen vesi tulee sitten sieltä Tanskan salmien kautta tänne Itämereen. Kyllä. Se on näiden suolapulssien kautta, jota me saadaan osin vähän epäsäännöllisesti, mutta säännöllisesti. Ja se on myöskin Itämeren elinvoimalle ihan välttämätön juttu. Ja Juho, mikä sai Tuk Tuk Toursin lähteä mukaan pelastaa Itämerta meidän kanssa? No meille on todella tärkeää kaiken kaikkiaan vastuullinen toiminta, että meillähän on sähkökäyttöiset ajoneuvot, millä me mennään. Me yritetään pitää huolta muutenkin siitä, että kuormitetaan ympäristöä mahdollisimman vähäisesti. Ja totta kai tämä ihan meidän toiminta Helsingissä tässä Itämeren tytärnimisessä kaupungissa tai kutsutussa kaupungissa, niin kyllähän se niin kuin mun mielestä velvoittaa meitä siihen, että me myös pidetään huolta siitä, että Itämeri tässä Helsingin ympärillä niin kuin muuallakin säilyy tällaisena ihanana paikkana, henkireikänä, ulkoilualueena, paikkana, mistä voidaan olla ylpeitä ja näyttää jatkossakin turisteille ja myös nauttia itse. Ihan tämmöiset ehkä jopa vähän itsekkätkin syyt, että me halutaan, että tämä meidän ihana Itämeren luonto säilyy täällä. Ihan parhaita syitä. No voi täysin allekirjoittaa helsinkiläisenä. Mitä yksittäinen ihminen voisi tehdä, että pystyisi auttamaan Itämerta pelastumaan? Toi on tosi hyvä kysymys. No kaikki lähtee ihan tämmöistä arjen valinnoista, että nyt esimerkiksi me edistetään tämmöistä kuin Maskiton merikampanja yhdessä kumppaneiden kanssa, että nämäkin suojamaskit, jotka on elintärkeitä meidän turvallisuudelle, niin muistetaan viedä ne roskiksi. Ja sitten on iso joukko asioita, joita me voidaan tehdä, mutta kaikki isoin vaikutus, mitä jokaisen meidän tekemisellä on sekä Itämeren että ilmastoon, on meidän ruokavalio. Ja Jon Nurmisen säätiön sivulla on noin 30 Itämeren suojeluvinkkiä. Ja sen lisäksi sieltä voi jokainen laskea oman Itämeri-jalanjäljen. Meillä on tämmöinen Helsingin Sanomien ja ja Suomen ympäristökeskuksen tekemä yhteinen tämmöinen tieteellinen laskuri, joka näyttää ihan leväämpäreissä, mitä ne omat valinnat vaikuttaa meidän Itämerelle. Hyvä uutinen on se, että vaikka se, mitä me nähdään arjessamme ja uidessa ja muualla, tämä leväesiintymät ja miten se vaikuttaa, kaventaa meidän kesän aikaa nauttia tästä näin, niin hyvä uutinen on se, että Itämeren kokonaistilanne on
parempaan suuntaan. Mulla on onnistuttu 90-luvun pahimmista ravinnekuormista leikkaamaan merkittävästi vuotuisia fosforikuormia, jotka on tämän rehevöitymisen niin kuin se yksi avain niin kuin haitta-aineista. Hei, tähän loppuun vielä, mikä sun lempipaikka Itämeren äärellä tai Itämeren alueella on? Ei tarvitse nyt olla Helsingissä, mutta yleisesti saa olla myös Helsingissä. Joo, nostaisin oikeastaan 2 paikkaa, mitkä tuli heti spontaanisti mieleen. Yksi on Kalviikin niemi Itä-Helsingissä. Aivan käsittämätön helmi, upeita hiekkadyynejä ja perheen kanssa mitä parhain päivä viettää kesää. Matalasti niin kuin syvenevä ja aina kun katsoo merelle, niin näkee jotain kiinnostavia. Ihmiset nauttii hyvin eri tavoin Itämerestä. Ja sitten toinen, mikä tuli mieleen tämmöinen Kemiönsaari ja siellä Kaasnäsin alue, todella upeata aluetta, luonto mykistävän kaunista ja osallistuin siellä yhteen triathlon-kilpailuun ja siellä uidessa siinä vedessä niin jollain tavalla koki niin kuin syvää iloa, rauhaa ja kiitollisuutta siitä, että meillä on näin upea meri, missä me saadaan viettää aikaa. Kyllä. Joo, kyllä. On tää hieno. Itse tulen Itä-Helsingistä ja tiedän Kalviikin hyvinkin ja muut Itä-Helsingin kauniit Itämeren rannan paikat, niin kyllä ne on hienoja paikkoja. On ylpeä, että pystyy olemaan helsinkiläinen ja nauttia tästä merestä ja se me pelastetaan kyllä jatkossakin, eikö vaan? Näin me tehdään. Kiitos Juho, ihan mahtavaa. Kiitos kun pääsit mukaan. Hyvää kesää. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos kun olitte kyydissä tällä kertaa ja seuraavan kerran me siirrytään taas muihin maisemiin. Eli seuratkaa meitä somessa ja täällä YouTubessa ja pysykää mukana kyydissä. Moi!